Taas kaikille. Meikäläisen nimi on Myster ja meillä on toinen Mysterki. Tänään me pelataan Uno Friendsia. Tää nyt valo. Neljä! No pidetään nyt aikaa. No niin, me pelataan Uno Friendsia. Mä laitan vähän. Mysterin vastaan. Tää on meidän ensimmäinen peli. Siis me pelataan tätä ekaa kertaa. Tää kertaa vuotias 10. Mikä on kumpi on? Female on nainen. Okei, mä en halua olla female. Sä et ole mikään ainakaan. No niin, koita nyt. Joo, mulla on tää. Ei tää. Iho. Josemi. Hiljaa! Uno Draviolo. Winner, mä voitin! Niin, minäkin. Onpa meillä kauniit kasvot. Me ollaan siis silmälassisia nörttejä. Thanks. Smurfy! Lokka. Smurfy lukko nyt. Select your avatar. Mä oon tää nörtti. Eiku ei, sä oot, toi sopii. On tämä. Ei, tää sopii sulle kyllä. Niin sopiikin. Eiku mä otan tän. Hei joo, hiljaa joo! Hiljaa oikeesti. Pidä puolet täänistä, musiikki on niin hyvä. Mä oon level 2. Niin mäkin. Quick play. Oota, eiks me mukaan pystytä pelata tosi vastaan? En tiedä. No me sitten tehdään silleen, että välillä ei kun... Mä oon punainen. Mäkin on punainen. Ootko? Joo. Kato, mitä sä teit? Mitä sä teit? Mä tein mitään. Sä teit kaiken. No niin, on tullut pikkusen hiljaista, koska pitää pelissä No me vaan se kun pelataan. Ja mä otan vuoroa tässä näin. No niin, vihdoin sen vuoroa. Ei tää niin... Tää on nyt sinänsä hyvä, että tästä voi tosi paljon. Tästä voi opetella uimaan ja tätä voi tulla, kun on tylsää. Jos sulla vaikka on kavereita, niin sit sä voit pelata tätä yksin.
sulle tulee vähän... En saa oikein. Mut tuli kakkoseksi. Kakkoseksi. Olen ikuinen kakkonen. Et sä oo ikuinen kakkonen. Oi en vaan. Et. Last place. Mä vastasin niinku 3 levunen ja Maite 2 levunen. No sä vuoroa täältä näin. Mä vastassa on mun kaksoisolento. Mä pääsin viimeiseksi. Kato Täysin. nyt, mä vastaan sun kaksosolento. Kaksosolento. Se on mun kaksosolento, se on samalla levulla kuin mulla. Oikeesti. No tuu kattoo vai? Oh my god. Se on mun kaksoisolento. Täällä olisi Uno Hot Wheels ja Uno Barbie. Käytä Uno Barbie. En käytä, mä en oo mikään Barbie-fanikaan oo. Oothan. Mä oon ikinä katsokaan Barbie. En minäkään. En mäkään. Sen takia sä oot just Barbie-fani. Mä en oo Barbie-fani. Sä oot se Barbie-fani. Sun pitäis hävetä. Onhan. Sun. No. You can say whatever. No niin, tää video oli tässä näin. Tää video olisi tässä näin. Niin moro, sitten nähdään ensi videossa. Muistakaa tilaa kanava ja tykätkää tästä videosta. Niin moro.